No niin. Nyt ei pitkä aikaa kerinyt tekemään minkäännäköisiä videoita oikein tässä, eikä jaksanut eikä viittinyt, mutta nyt olisi tarkoitus vähän latailla ysimillisiä patruunoita ja pöytä on niinku rytöläjä, mutta just siinä mahtuu olemaan. Eli mä olen nyt nallittanut, ottanut vanhat nallit pois, myllyttänyt, nallittanut ja nyt tää vaihe olisi tarkoitus tuo avata tota hylsysuuta, että sen luoti uppoo sit siistimpi. Tästä tulee vähän tämmönen trumpetti. Kärki on vähän leveämpi. Sitä pitäisi nyt tehdä nuo hylsyt. Mä sain tuossa nyt luoteen jonkun verran oikein ja mä ajattelin, että kyllä ne täytyy nyt ladata ainakin pois, että kun ysimillisellä käyttöä on. Ja mä naputtelen nuo nyt, niin sitten ruvetaan ruudittaa ja luodittaa. Niin kävin vähän ampumaradaa keräämässä tuommoisen pienen koesat sinne. Saa hiukan jotain edes askarrella. Mutta nyt vedetään ton holki läpitte nuo kaikki nallipiikkiin muuten katkes tosta setistä, että täytyy semmonen jostain saada haalittua. Tää tämmöstä ei viitti oikein, tai ei viitti, mut ei oikein kiinnostusta niinku millään hirveellä urakalla näitä alkaa tekee. Mä oon tehnyt ihan tällai pärjällyt hyvin näin lean lataushärpäkkeen. Mulla ei ole mitään moitteisia näistä. Nämä luoditin, eikun tuo ruuditin ja punnittinkin liinkamoilla, mutta toi mä en tiedä mikä tuo RCPS, olisiko nämä molemmat RCPS:n toi vaaka ja ruuditin löytyi sillä todella edullisesti, niin hommasi semmoset sit vähän niinku kokeeks tavallaan, mutta toi siihen ne on jämähtänyt. Kyllä ne liinkamakki tuolla on, mutta toi tosiaan ei niistä nyt mitään moitteisia. Näilläkin on niinku tuhansia patruunoita jo prässäilty. Molemmat puristimet on ostettu käytettynä ja tiedä kuinka paljon niillä on paineltu menemään, mutta toi en mä ainakaan tää parempia kamoja jo kaipaillut. Ja kun ei mitään niinku tuhansia pistoolipatruunoita tarvi alkaa niin vuosittain latailemaan, niin ei sitä tää kummosempia härveleitä tarvi. Mä pärjäilen näillä kyllä ihan hyvin. Et johonkin kivääreihin nyt tulee tietysti latailtuu myös, niin niin, se ehkä puhutaan, että kerran vuodessa tulee joku 100 patruunaa metästyspyssyihin ladattua. Ja reiskimiseen ne menee sitten niinku suurin osa niistä patruunoista. Et jos niinku ajatellaan, että riistaa varten pitäisi ladata pelkästään, niin ei kannat. Ellei tykkää just tämmöisestä askartelusta, että mä oon tosiaan ihan tekemisen ilosta näitä tehnyt. 243 tuossa odottaa seuraavaksi tuo lintuluotiin ja taululuotiin ja mennään ne samalla ja sitten peura kaurisluoti. Tarvis patruunat saada sillä lailla, että nyt kun menee lintuluoti ja tuo täyteen ne menee suurin piirtein samoihin, niin siihen kun sais sit vielä se peuraluodin istumaa suurin piirtein samoilla holleille, niin sitten olisi aika hyvä. Haulikkorihla on nyt tullut enemmän kanneltuun mukana, ettei sitä ennen ole kauheasti edes kantanutkaan, mutta peurakaurisia hädeis nyt viime aikoina ja sitten se vähän mitä on linnustanut, niin sitten on ollut haulikkorihlan mukana. Kyyhkypassissa onkin sitten yleensä pienoiskivääri ja haulikkoa. No erikseen.
vanhaa solttukaliberia, sitä on tullut enemmän ladattua, kun se on vähän niin kuin tarkkarikäytös ollut mulla. Siihen tulee useampi sata latautua, kun se on yksi TA-kurssi, niin se on muutama sata laukausta, tulee siellä heti pelkästään. Niin toi. Nyt kun ei ole oikein hyvää pitkää rataa käytös, niin eipä ole tullut, sit käytyy silläkään kauheasti ampumassa. Mutta SR on nyt enemmän. 2-3 mä en ole hommannut holkkeja, mutta täytyy katsoa, jos se tos vielä innostaisi jossain vaiheessa, niin voisi niitäkin ihan huvikseen latailla. Vasaralataussarja mulla on 2-3 ja 308, niitä on tullut naputeltua sillä tällä, se on ihan hyvää hommaa, kun ei tarvi silläkään alkaa mitään urakkamäärää tekemään, mutta sillä ei pikkasen, kun nakuttelee ne. Ihan mukavaa hommaa vaihteeksi sekin aina. Saa näkee, millaisia näistä tulee. 360 metriä sekunnissa on oikeastaan kaikissa normi 8-grammasissa, 9-millisissä patruunoissa, Kekos, Sellier pelotis, Magtekis ja Wolfis muistaakseni, niin aika tarkkaa se 360 metriä sekunnissa. Ja nyt otin N340 ruutia. Ja sillä siellä suht maksimipäässä, niin sieltä löytyisi saman verran vauhteen ja koitetaan pistää nyt sinne. Suurin piirtein samoin, niin tuossa muutamaa eri painosta luotiin, niin tehdään niihin muihin painoihin sitten jotain muita latauksia, mutta siihen 8-grammaseen, niin tehdään siihen se, että pyöreästi se 360 vauhtiin. Ihan mielenkiintoista päästä kokeilemaan. Mä en tiedä tolleen taloudellisesti kannattaako tää edes tää 9-millisen lataaminen. Mutta nyt kun mä olen saanut noita komponentteja niin paljon, niin ne ei oo tullut sillain maksaa. Nyt ei oo tullut maksaa mikään muuta kuin holkit, mitkä osti yllättäen käytettynä. Maksoi 20 niistä ja sit ruuti oli sit ainoa, mistä joutunut maksamaan. Siitäkin teki sit taas varmaan satoja patruunoita. Tämmöstä tylsää. Tylsää kattella aina tämmönen vaihe tässä. Ootellaanko päästään tuohon ruuditushommaan. Ja siinäkin mä vähän tein sellainen pitemmän kaavan mukaan, että kyllä näitä saisi nopeasti taputeltua kasaa melkoiset määrät, mutta katsotaan kohta millaisen etenee se homma. No niin, nyt ne on kaikki suut laajennettu ja 130 grainista luotiin rupesin laittamaan. Päädyin paanaseopuksen mukaan semmoiseen määrään kuin 4,7 grainia. Sillä pääsee siinä 340 hujakoilla vauhdeissa. Ja tämä menisi kaikki yksinkertaisemmillaan sillä lailla, mä vaan pistäisin tuo hylsy tänne ruudittimen alle. Ja sitten vaan tiputtaisin hylsyyn ruudit. Mä en nyt tässä alkuun muutama kerran kato, että tää menee aika lailla sinne niin kuin oikeisiin lukemiin. Yleensä mä oon vielä tehnyt sen, että mä olen tiputtanut tuolla ruutisirottimella. Mitä ei tarvis edes tehdä, mutta ihan tarkka määrä. Mut mä veikkaisin,
Tämä näyttää vähän siltä, että tästä saisi ihan tarkasti kyllä niinku tarkasti ton pienen määrä tonne hylsyy tavaraa. Sitten vaan painetaan luoti kiinni ja voilà, valmis patruuna. Ihan mielenkiinnolla odottaa, että millain mahtaa käydä. Mä voisin nyt tästä muutama koittaa ihan tällain vaan ja raakasti tiputtaa ton suoraan. Joskus on ollut semmonen tyyli, että ruudittimelta otettu suoraan tavara hylsyy ja joka kymmenen sain punnittua. Katsottu, että siitä tulee varmasti oikea satsi. Ja tästä sen näkee hyvin pitkälti niin kuin tuollain karkeasti tästä hylsystä, kun se ruuti sinne tippuu, että onko se suurin piirtein samalla korkeudella. Kyllähän nuo vaihtelee ruutitilavuudet pikkusen noissa eri hylsyissä, mutta kyllä sillä lailla suurin piirtein näkee, ja eikä se näissä tämmöisissä harrasteampujan latauksissa, niin ei se ole niin millilleen. 29 milliä oli latauspituus ja senkin mä pistän inan alle. Ihan vaan varmistaakseni, ettei mitään liian pitkiä sit pääs tulemaan, vaikka tos vähän holkki sattuisi hiukan liikahtaa johonkin suuntaan. Näissäkin huomasi näissä hylsyissä, että näissä oli pikkasen erilaisia nuo ainevahvuudet. Tällä näitä sitten vaan tässä nakutellaan pitki päivää. No ihan kiva, kun ei tarvi tosiaan mitään niinku tuhansia patruunoita kerralta. Tuossa oli nuo luotien painot, niin oli tätä 130 grainista. Se on 8,4 grammaa. Normisti nuo niin 8 grammaa, että se nyt on ihan sama. Sitten oli 115 grainista ja sitten oli vielä 95 grainista. Koitetaan niistä kahdesta muusta saada sitten se jossain vaiheessa joku hyvä resepti aikaiseksi. Nytkö tuossa noin 10 painettu menemään, niin nyt voi katsoa sitten vaikka testosta niiden koepunnituksen. Katsoa, että ollaanko vielä siellä oikeilla grainimäärillä. Kyllä, siellä mennään. Jos sitä kisa-ampuja olisi oikein, niin ei sitä viittisi tämmösiä määriä alkaa, tai isoja määriä siis alkaa naputtelee lainkaan. Mutta tällä harrastelijalla, niin tää on semmonen yksi osa tätä harrastusta. Se on vähän sama kuin kalastajat tekee itse uistimiin. Mitä on myös itse tehnyt. Tämä on vähän sama tuohon metästykseen ja ammuntaa yleensäkin. Ihan kiva sillä oma aikaa saamalla
patruunalampua. Ja kun vielä todennut niitä suhteellisen hyviksi. Hyviksi siihen omaa käyttöön, ettei ole niinku mitään hirveitä heittoja niissä. Olisi varmaan riittänyt, kun olisi hiukan vähemmän supista tai tuo laajentanut tuota kaulaosaa, niin olisi varmaan ollut sekin ihan hyvä. Näyttää, että tuosta lähtee sellainen pieni lastu jostain. Tässä on myös useampaa merkkiä hylsyä, niin jostakin hylsystä lähtee semmoinen pieni lastu tuosta reunasta. Kyllä näin, kun tämmösen satsi on tästä ladannut, niin se on yksi ampumakerta, kun ne on mennyt. Ne on 20 menee pistoolin lippaaseen ja 4 litrasta on ja siellä vähän treenailla jotain vetoja tai muut teemaa, niin siellä on äkkiä 200-300 patruunaa mennyt, ettei kissaa kerkeä sanoa. Lipas on tyhjä. Tosiaan kivääripatruunoihin niin kaikki tiputan noin sirottimen kanssa siihen sitten ruudit, mutta tää kanssa mennään kyllä näin. Ne on niin pieniä nuo hylsyt, että tietysti se hyvä olisi se tarkka ruutimäärä siellä ihan, mutta tai mitä täyttä latausta sitten menee ihan ok. Semmosta touhuu se on. Aikamoista värkkäämistä. Niin, siinä tuli semmoinen 250 ehkä. 250-300 sillä välillä, mitä tuli nyt niinku latailtuu tuossa ja tuohon jäi vielä semmosia hassun hauskoja jotain tommosia lyijysiä luoteja. Ne pitää kans ladat jossain. Ne oli semmonen 120 grainia mitä ne painoi ja sitten on vielä yksi rasia 95 grainisia. Niin niitä sit jossain kohtaa naputellaan vielä lisää. Ehkä sit seuraavaksi keskitytään näihin TSX:ään ja tohon skenaariin. Ne olisi tohon 243. Ja on tää velkoinen rytölä ja tää varasto. Hyvä, kun täällä mahtuu kääntyy enää.
Se on jo paljon. Mutta semmonen, se oli ihan mukava sessio ja itse asiassa tuossa vielä nallittimesta ihan tälliin perusnallittimella pärjälty tähän mennessä. Nyt rupes ottaa niin paljon ton käteen, ei varmaan vanhaksi tulemista, niin pisti tilaukseen semmoisen pöytämallisen nallittimen. Ihan mielenkiintoista nähdä sitten, että millainen se on. Mutta näillä nyt mennään. Siinä on ehkä 9 tai 8 treenikerrakseni patruunoita. Mielenkiinnolla odotetaan, millainen toimii.